Raami ja prinsessi Ravella, lentää! Keskeiset raamit työllemme on kirjattu lastensuojelulakiin. Miten nähdä se lapsi? Miten katsoa lasta? Siinä meidän sosiaalivirkailijoiden suurin kysymys. Seuraani lyöttäytyi tien poikki. Älä häly! Sano, ettei löydä kotiin. No problemos. Juu, ja aamulla heti soitetaan sit ensi töiksi sun äitille. Mamma, mitä kuulet? Moi! No ei, tules! Mitä tästä on 4 vuotta? Päätös kiireellinen huostaanotto. Haiskapalo! Haiskapalo! Mä en osaa. Voitko sä opettaa mua? Kaikki te valettelette! Koska mä sekana! Otatte sitä pientänä Cobran kaveri! Hali hali noita! Tämä on Amir Rahim päivä. Amir Rahim. Minä ilmoittaa hullu äiti. Poika, jota kukaan ei nähnyt, jota kukaan ei odottanut, paitsi se yksi siellä ikkunan takana.